ees. Ei oo todellista. Jos mä en ois näin masentunut, mä käräyttäisin ne saman tien. Tässä koneessa tapaa uuden tyypin joka 2 sekunti. Pistä pyörät pyörimään. Turvavyöt kiinni. Luuleeks ne oikeesti? Tuttu. Uusi. Tuttu. Hauska nähdä. Kuinka luistaa. Maistuisiko siivu pizza? Ei pulla haisee. Se on maistajaksi. Pannaan esteet matalaksi. Tunnetko rytmin? 1, 2. Kiva pötty. Ota omaks. Parpaseni iski kitti. Mä leikin usein nuolen kanssa. Mä tanssin niin kuin Niilin kanssa. Mä rahdun vaikka pöydän alla. Mua kukko seuraa kaikkialle. Joo, mä seuraan sitä. On, mut entäs joo? Mammalla banja tatska on. Mun tuveli on pesinyt. Sun sukat jäi. Tuu se linnyi. Mä laitutan. Saat rastain lasku. Et arva mitä laitoin taskaan. Moi. Bonjour. Päivää. Hei. Niin, kiitos. Ei.